Kuisman arvio, miltä tulevaisuus näyttää koronaviruksen jälkeen? Hei, olen Minja Zeus, täydentävän terveydenhuollon ammattilainen ja Kioptima-alustan perustaja. Desinfiointiainetta kaikkialla, kaduilla ja käsillä. Se vain ainoastaan tappaa hyvät bakteerit. Uusi rokotus tekee koronaviruksesta vain voimakkaamman, ja se mutaatio, joka seuraavan kerran hyökkää ihmisiin, on entistä hirveämpi. Me emme voi vaikuttaa meidän yhteiskuntamme toimintaan, vai voimmeko? No, joka tapauksessa sinä voit vaikuttaa omiin valintoihisi. Kiinnitä erityistä huomiota aineisiin, joilla sinä peset kotisi. Pidä huoli, että ne on luonnonmukaisia. Siis tarkoitan lattianpesu, astianpesu, vaatteidenpesu, hampaidenpesu, hiustenpesu. Kaikki aineet, mitkä laitat ihoosi, ne menee suoraan sieltä sinun verenkiertoosi. Ja jos laitat sinne paljon myrkkyjä, niin miten luulet immuunijärjestelmäsi kestävän kaiken tämän tulevaisuuden, mikä on tulossa? Älä unohda myöskään eteerisiä öljyjä. Eteerisillä öljyillä on desinfioivia ja antiseptisiä vaikutuksia. Samalla kun voit käyttää niitä ruuassa, siis huom, kun käytät korkealaatuisia eteerisiä öljyjä, huom. Kaikki eteeriset öljyt eivät ole syötäviä, mutta tatsosynergin on korkealaatuisia. Sitten älä unohda myöskään ruokasoodaa ja viinietikkaa sekä tiitriöljyä siivouksessasi, sillä nämä aineet tappavat homeen. Ja jos me lisäämme kloriittia homeeseen, niin muista, että home vaan kasvaa ja se tuottaa enemmän mikrotoksiineja. Ja nämä ovat hyvin heikentävä tekijä meidän omille aivoille ja sitä kautta saattaa aiheuttaa paljon masennusta ja muita negatiivisia olotiloja, jotka heikentää sinun immuunijärjestelmääsi. Puhdista kätesi esimerkiksi SilverShield-keelillä. Ja itse asiassa tämä suojelee käsiäsi 4 tunnin ajan viruksilta, bakteereita, tulehduksilta, hiivalta, sieneltä. Ja onpa muuten ihanaa, että jos sinulla on haava, se ei esimerkiksi satu, kun laitat suoraan SilverShield-keeliä ja voit desinfioida sen turvallisesti. Ja lisäksi voit käyttää SilverShield-keeliä silmän ympäryksiin, sillä sehän poistaa ryppyjä, koska SilverShield myös kosteuttaa. Totta kai voit käyttää myös ihan tavallista saippua ja vettä. Koitan tietysti valita, että se on luonnonmukainen saippua. Mutta käytä järkeä, nämä pienet tipsit saattavat pelastaa oikeasti henkiä. Ja hei, muista tulla kioptima.com-sivustolle ja varaa sieltä ulkoinen analyysi. Meidän ammattilaiset tekevät siellä sinulle henkilökohtaisen ohjelman, jolla sinä voit pitää oman terveytesi vahvempana. Ja kun sinä olet terveempi, muista sinun immuunijärjestelmäsikin on. Ja sinun ei tarvitse olla peloissasi, mitä tulevaisuus tuo tullessaan. Yhdessä me voidaan tehdä maailmasta turvallisempi ja terveellisempi paikka. Tämä on meille kaikille mahdollisuus kasvaa ja tehdä oikein. Hei! Muista, että mene tähän videon alle ja klikkaa peukutusta ja kirjaudu tietysti Kioptima-kanavalle. Ja laita nyt ihmeessä hälytyskello kilkattamaan, koska videoita alkaa sadella kuin pallokaloja. Ja hei, please, jos tässä videossa oli jotakin, minkä tiedät kuuluvan jollekin ihmiselle, niin muista jakaa se hänelle. Kiitos paljon ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!